Jaha, tervepua. Ilmassa on semmoinen kirkas keli, on semmoinen oikeastaan niin kuin suuren tapahtuman johtuutta, tervepua. Tänne voi olla hyvin merkittävää ilta. Merkittävää ilta popcorniharrastajille. Popcornista tykkääville, popcorniharrastajille, popcornia jopa rakastaville. Mulla on tapas hetken pelin, kun tänne vaunun pelin. Ymmettävällä pelin. Ollaan vaunussa. Tänä päivänä on merkkipäivä siinä mielessä, tai onkin hyvin merkittävä päivä. Niin kuin minä olen puhunut aikaisemmin, niin tosiaankin, kun minä olen puhunut monta kertaa sitten, että Poniliihin valmistus on nyt lopetettu, Ponilii popcornin valmistus. Mutta nyt on sitten kaltaiseni toinen popcorniharrastaja Oulusta. Terveisiä vaan, tervevuoden ja kiitoksia. Toi päiväisellä testiin Haasefoodin Saksasta tilattuja, mutta USAssa tehtyjä popcornia. Popcorn butterfly. Eli näitähän on olemassa. Tämä butterfly popcorn, eli siitä tulee se niin kuin leviää, sitten on mushroom popcorni, joka tulee semmoinen niin kuin sienen näköinen. Tämä on niin kuin periaatteessa pitäisi olla ulkonäöllisesti tulla samanlaisia kuin Ponyliist. Ja harrastajan mukaan niin makuukki aika lailla on sama kuin tuossa Ponyliist. Tuossa on EAN-koodi. Mä jo katoin tuossa eBayssä näitä on. Mutta onko näin, että pystytään... Tämä on suuri ilta sekä minulle että ihmiskunnalle. Niin löytyykö Ponyliin vastaava popcorni? Näin, voiko tämmönen olla mahdollista? Jos tämä on, niin minä tilloin heti säkiin sieltä, niin on säkeissä pystyy tilloin. Mutta tosiaankin tämä on nyt ensimmäinen testi. Niin tällä popcornilla minä sain, kiitoksia vielä kovasti, sain testiin tämmöisen litran purkki on tässä niin näitä. Tässä on kokkeli, että onko tosiaankin näin, mitä mieltä minä olen. Mutta kohta myös se selvitetään, pannaanpas hella tulille. Tämä niin kuin tuossa puhuttiin, että tämä ei niin kuin monet amatöörit ei käsitä tästä popcornihommasta mitään. Niin tarkkoa se on, niissä on eroja. Ei ole sama, jos sinä S-Marketista käyt ottamassa popcornin, niin ei se ole sama. Tai vaikka K-Martinista. K-Martinissa aikoinaan oli Ponyliitä. Minä olen kokeillut. Taitaa vieläkin olla syömätä. Onko se tiellä vai missä? Tuolta K-Martinista, tai S-Marketista otettu popcorni. Ei ollut sinne päin. Mutta nyt valmistellaan, tehdään tämä nyt ihan kaikkien taiteen sääntöjen mukaan ja tämä on tärkeä testi, jos tämä onnistuu, niin tämä on suur asia. Öljyn minä jo sain tämä öljy, tosi sinnekin on sanottu, että rypsi, esimerkiksi huono on tuo rypsivuosi, niin voiko olla semmoinen, että esimerkiksi rypsi vaihtuu. Toki tuo joka harrastaja, joka tämän päiväisellä kävi, niin käyttää eri öljyä kuin minä. Öljyssäkin on eroja.
mutta minä olen tottunut käyttämään tätä aina ja iän kaikki. Mutta jos tosiaankin onnistuttaa nyt löytämään tuota poponiilita vastaava maissilajike, niin tuota, mä oon kyllä, ihan minä olen odottanut tätä hetkeä nyt syvästi. Otetaanpas tuo aukaisen. Miltä nämä näyttää ensinnäkin? Ensi kosketus tässä. Kosketusten puutetta. Kosketusten korvaata. Kosketuksen puutetta, mikä ei voi korvata. Mulla on nyt noita jyviä on tuossa. Tässä on siis mulla. Tässä on vaniilijyviä. Ja tuossa on tuota näitä uutta Haasefoodilta niin olevoa jyvve. Körmännystä Saksasta tilattuja, mutta USAssa tehtyjä. Körmännystä. Enkä minä saan tuon valoontunista niin, että nähdäkseni paremmin. Noin äkkiseltään niin samannäköisiä. Ehkä jopa onkohan noin hiekan joka isompia kuin nämä boniili. Että perhana työntömitto. No, eli siltä osin näyttäisi hyvältä. Tosiaankin vaniilipussin panee nyt tuohon. Että ei niinku mitään kamerarikkiä ei tapahdu, vaan tosiaankin tämä on tuota Haasefoodin Saksasta tullut USAsta, Saksasta tilattu USAsta tullut tämä jyvä. Ja eBaystä minä jo äkkiseltään. Jos tosiaankin näin on. Niitä tulisi. Nuo on niitä butterflyta nuo. Mutta niin kun nyt olisi mulla. Mietin tuossa pitäisi niitä mushroomia kokkeille. Eli se niinku aukii semmoisen sienen muotoiseksi. Tuota, semmoisia jyviä. Nämä on butterflyta. Eli näistä tullaan niinku semmoisia se. Tullu on niinku normaali popcornin näköinen. Patterla, sitten on se mushroomi, se niinku turpoo niinku toiseen suuntaan sitten. Se on pohjalla on vähän noita. No minä kaavan pois, eivät sekoota. On tärkeä testi nyt. Tässä on pohjalla on vähän noita. Pohjalla on vähän noita vaniiliita. Minä kaavan ne tuohon pois. Noin. Nyt näette niin itsekin, että nyt on tyhjä on tuo. Tota, niin kuin näette, se on tyhjä. Niin kuin taikurille. Mä tässä on vähän tota pölyä. Minä pisko sen pohjan ikkunasta. Ja nyt sitten pannaanpas jyvä tuohon, jyviä ja näitä on litra, eli tämä nyt riittää minä. Niitä mushroomia. Kiinnostaisi Haasefoodilta, minä jo eBaystä katoa. Jos nämä tosiaankin on. Annan paljon painoarvoa sen toisen harrastajan. Amatööriin ei jutuille ei anneta, mutta toisen harrastajan tuota, mielipiteelle paljon annan arvoa tässä tapauksessa. Kiinni. Muutama vuosi. Nyt niitä on suurin piirtein se määrä. Tämä pannaan nyt tuohon talteen. Mutta onko näin, jotta löytyykö vertailu? Tämä on nyt
Siemenet on samannäköisiä. Koko on suurin piirtein minusta sama. Tosiaankin työntömittoa ei ollut, mutta noin pikaisia lähtöjä, niin vaikuttaisi aika lailla saman kokoisilta nuo siemenet. Mutta se on, näissä on tosiaankin laji, tuonpa näillä turpaan. Mihinkä minä tuon? Tosiaankin niin ei se niin ole, jotta se... Se oli 19 minuuttia ollut. Se ei ole sillä tavalla, se ei ole niin yksinkertaista niin kuin monet luuloo, jotta amatöörit luuloo, jotta se on niin yksinkertaista, jotta se on siemen kuin siemen. Mutta ei se ole, se on se maissilajikkeesta se tullo se makuero. Ja ilmeisesti USA on semmoinen, jossa on niinku ne ainoat oikeat lajit, tai niinku se, mitä myö käytämme, sydämemme halaajaa, niin se jostain syystä, mistä ei ole mitään, varmaan se on noilla maissilajikkeilläkin on nimet niinku kaurilla ja nuilla, mutta niinku tuolla ei ole mistä, että mitä lajiketta se on, en ole ainakaan huomannut mistä. Että mitä maissilajiketta se on. Niin tämä on tullut nyt uraa uurtavaa testi. Suuri ilta, popcornin suuri ilta, jos oikeasti näin, että löydetään Bonilliin korvoja. Bonilliitä ei tosiaankin, osalle, jotka on tilannut Ruotsista, on palauttaneet rahat, tai sitten on vaihtoehtoista tarjonnut. Mutta tämä on tosiaankin niin nyt puhutaan niinku historiallista illasta. Mitenkä kauan minä olen Bonilliita käyttänyt? 80-luvulla pääsin käyttämään Bonilliita. Eli 94, 2014, 40 vuotta. Niin nyt puhutaan suurista asioista. Eli ei se, niin kuin, se ei ole sillä tavalla, että sama kai se on. Ei se ole, se ei ole sama. Uskokee nyt, hyvät ihmiset. Tosinkin mulla on nyt niin kuin tuo EAN-numero on tiossa. Ja sitten se, että minkälaisia ne on säkissä ja mistä ne on tullut, niin mulla on Haas Food on se, joka toimittaa tuota. Jos näin on ja säkeissä. Jos se näin on, mutta se butterfly mushroom, tai se, ei kun tuo, se mushroom, tuo popcorni kiinnostaisi kokkeelle, että minkälaista se oli. Mutta onko se niin kuin isompia tavallaan sitten. Sen minä, jos tämä osoittautuu, niin minä haasfuudilta tilloin sitä mushroomia. Tämä niin kuin sillä tavalla, jos se maku on sama. Toki se voi olla, ja tietysti onko se eri lajiketta, mutta voisi ottaa semmoisen riskin, jotta jos tuo on hyvää tämä, niin tilloin sen tosiaankin sitten sitä mushroomia. Jos olisi eri lajiketta, niin pani sekka aina. Mutta jos hyvä, niin sitten käyttäisi aina mushroomia sitten. Täytyy tiedä, mitä minä tarkoitan. Nyt se näyttää tämä nyt tässä. Ei vielä hirveästi savua. Tosiaankin minä nyt teen ihan varman pielle tämän testin. Katkaisin tuon, että ei tuo alakuji pois. Varman pelle testin. Minähän tuossa tein semmoisen, että kävin kusella ennen mutta nyt ei tämä testitilannetta ei nyt pilata sillä, että lähdetä kuselle juoksemaan ennen tämä paistamista, vaan se nyt tehdään ihan niin kuin se on tehty aina.
Ja sillä tavalla niin kun tullut sitten niin kun vakioijan se testi vakioijan. Eli se on niin kun, silloin voidaan, se muuten se voi olla, että se testi mennään pieleen, että ei saa selvä, että onko niissä ero. Tai esimerkiksi, että tuo jollain tavalla mennisi pilalle tämä testi. Ja sitten, että ei tämä olekaan hyvä, vaan nyt tavallaan otetaan just se, niin kuin se puree, pyör, tuokin, se puree, tai se niin kuin se pelekkä maku elämys esille. Saadaan tällä tavalla. Ja se on niin kuin, tehdään sillä tavalla, jotta se niin kuin, jolla tiedetään, että se varmasti onnistuu, että ei pysty menemään pilalle mikään. Mä oon huipputärkeä ilta. Super ilta suoraan sanottuna. Eli jos näin käy, niin onkohan näissä muuten mitään tässä ei kyllä mitään lajiketta. Weaver popcorn on, joka on tämä, mutta se Weaver on kai vähän huonosti mennöö niille. Näissä ei oo kyllä mitään, että mitä. Että mikä lajike popcornin lajike. Se on ihan oma. Popcorni on syntynyt kautta aikojen Meksikossa 5600 vuotta sitten. Intiaanit on syönyt popcornia sekä myöhemmin myös uudisasukkaat. Popcorn todettiin jo silloin yhtä hyödyt koko jyvää viiliä. Ne on todella koko jyvää viljaa. Maailman vanhi snacks tuote. Eli se ei niin kuin ole, jotta se on vaan hurahtana nyt. Mutta se on tämän niin kuin pitkän, niin kuin pitkäaikainen juttu. Tämä on nyt merkittäviä, yksi merkittävimpiä iltoja tämä. Voidaanko sanoa, että 40-vuotinen tavallaan, että onko tästä popcornista astumaan Bonilliin isoihin saappaisiin? Onko näin? Kohta me kaikki saamme siihen vastauksen, porukalla. Panna sillä, että reippaasti tullut sieltä savua. Tämä on. Öljy rupeaa liikehtimään tuossa, eli se rupeaa olemaan kohtuu lämmin. Onko miten tuo punaisena tuo lieshehku? Laikkaa olla aika hyvää sillä. Nyt totuuden hetki. En tule, sitä nyt jo tuo perkele jo. Minä menee. Ensimmäiset ilman suolua. Näyttävät samalta kyllä.
Tuo kurppana näyttää tuokki iveet lystijän. Näyttävät samalta. Mutta ovatko ne samanlaisia? Minusta on vähän pienempiä. Mutta suolataan ja katsotaan. Nyt minä käyn kuseen. Nyt on käyty kuseella. Nyt suolataan popparit ja sitten päästään oikeasti kokkeilemaan. Ja vielä tässä vaiheessa tosinkin hieman vaikutti, että olisi pienempiä ollut nuo. Sitä kyllä kiinnostaa se mushroomi kokkeille. Eli niistä tuli isompia sitten. Hetken päästä ruvetaan analysoimaan tuloksia, kun on suola. Poppari, niin analysoimaan. Ei jos on vielä tuosta sanonut vielä mitään. Nyt niitä on siinä. Ehkä onko pienempi kokoisia kuin bonili? Tuo kiinnostaisi kokeilla se mushroomi, eli niistä tulisi enempi tämmöisiä. Mutta tärkein tietysti on se hivelevä makuelä. Suun tuntuma on kyllä kuin boniiliissa. Ne ei saa olla semmoiset, että ne venny kuin paska, vaan ne pitää olla semmoisia. Suun tuntuma on erinomainen. Kyllä maku alkaa aika lähellä olla boniiliit.
Kyllä mä sanotaan lähellä Boniliitä kyllä on. Joo, kyllä näihin kanssa voipi ellä. Tärkeintä on myös se suun tuntuma, että ne ei ole semmoisia, että ne virruu hampas. Tai joskus minä syön popcornia sillä tavalla, että minä en pane kokonaisena, vaan noin. Joo, kyllä on. Kyllä jos Boniili on kerran hävinne. Kyllä näillä voidaan, näillä pärjättä. Tällä pärjättä. Boniiliitä mulla on vielä 25 kiloa, mutta Tillon Haaswoodilta, eBaystä löytyy näitä poppareita, niin niitä mushroom-poppareita, ja ne teston kanssa. Kyllä nämä aika hyviä sanoisi olevan. Ei huono, niin kuin sanoo tuo Jorma se tanssija, mikä se on. Kyllä, oikein onnistunut testi. Kyllä. Ehkä hieman pienempiä. Kyllä. Erittäin lähellä tuon Boniilin makua. Kyllä. Kiitoksia harrastajalle sinne Ouluun, niin toiselle poppariin. Kyllä on niin lähellä, ihan oikeassa olit, kyllä on niin lähellä kuin voi olla. Boniliit. Tämä oli ihan hyvä ilta. Historiallinen ilta. Kyllä. Näillä voidaan elle, jos Boniilii kerran häipyy. Niin todennäköisesti saattaa olla aika lähelle samaa lajiketta kuin Boniilioa. Hyvä suuntuntuma ja oikein maukkaita. Kyllä. Onnistunut, erittäin onnistunut testi. Kyllä. Ehkä öljy olisi pitänyt hieman lämpimämpää vielä. Kyllä. Kyllä jos Boniili kerran hävisi, niin kyllä näillä voidaan elle. Mutta sitä mushroomia minä kokkelen vielä. Mutta erittäin onnistunut ensitesti oli tämä. Uudella popcorn-merkillä ja lajikke. Tosiaankin Saksasta eBaystä esimerkiksi löytyy näitä. Ja Haaswood on se, joka tosiaankin Saksasta tilataan, mutta USAsta on tullut nämä siemen.
Kyllä. Oikein. Kyllä, maukkaita ova. Oikeassa oli tuonne popparihanrastaja, että hyvin lähellä poniillin maku. Oikein mukava, hyvä makuunauti.